Venäjän hyökkäys Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan jatkuu. Venäjä mielettömästi tapattaa omia sotilaitaan. Samalla on tunnustettava, että Ukrainan vastahyökkäys ei ole onnistunut toivotulla tavalla. Johtopäätös tästä ei tietenkään voi olla se, että lännen pitäisi vähentää tai hidastaa aseapuaan Ukrainalle. Päinvastoin, Ukrainan vastahyökkäys ja Ukrainan sotilaallinen toiminta, kun se puolustaa maataan ja vapauttaa, kärsii juuri siitä, että länsi on antanut aseita liian hitaasti ja liian vähän riittävän tehokkaita aseita. Jotkut ovat keksineet verrata Venäjän hyökkäystä Ukrainaan Israelin toimintaan Gaasassa. Voiko näitä rinnastaa? No ei todellakaan voi. Venäjän hyökkäys Ukrainan kimppuun oli täysin provosoimaton ja se ei mitenkään liittynyt Venäjän turvallisuuden vahvistamiseen tai takaamiseen. Oliko Israelin hyökkäys Gaasaan provosoimaton? No ei todellakaan ollut. Päinvastoin, Gaasasta Hamas teki mielettömän murhahyökkäyksen Israelin noin kuukausi sitten. Tämä provosoi tietysti Israelin vastatoimiin. Toinen kysymys. Eikö Israelin hyökkäys Gaasaan tuhoamaan Hamasia, sen raketteja, sen sotilaallista voimaa, eikö se nimenomaan liity Israelin turvallisuuden takaamiseen? Nyt tulee mullekin paljon meilejä ja, ja muille kansanedustajille, jossa vaaditaan Israelilta sotatoimien lopettamista. Minäkin koen että humanitaarisen avun on nykyistä tehokkaammin päästävä Gaasan siviileille. Ja minäkin toivon, että Gaasan siviilien kärsimys voisi loppua. Mutta sitä ihmettelen, että nämä aktivistit vaativat toimia vain Israelilta, mutta eivät vaadi esimerkiksi, että Hamas vapauttaisi panttivangit, joita se on kidnappannut Israelista yli 200 henkeä. Vaikka varmasti ymmärtävät, että jos Hamas vaikka tällä kellon lyömällä menisi ja vapauttaisi kidnappaamansa kaikki panttivangit, niin Israelin sotatoimet Gaasassa loppuisivat käytännössä siihen. Puhuin viimeksi YK-äänestyksestä ja kerroin, että ei ole niin, kuten väitetään, että Suomi ei olisi ollut valmis äänestämään aselevon puolesta Gaasassa. Kuitenkin nämä väitteet jatkuvat. Nimittäin eilen keskiviikkona, eli nyt on torstai, tällainen Teija laakso henkilö Vantaalta, joka taitaa olla maailma.net, verkkojulkaisun päätoimittaja, kirjoitti seuraavaa. Sitaatti. Oma ministerimme ei halunnut äänestää YKssa edes tulitauon puolesta. Sitaatti kiinni. Tämähän ei ole totta. Kuten viimeksi kerroin, Suomi äänesti tämän päätöslauselman puolesta, kun siinä oli Kanadan lisäys, jossa Hamasin toiminta tuomittiin. Hamasin, joka aiheutti nyt nähtävän murhenäytelmän Gaasassa. Vaikka YK on Yleiskokouksen enemmistö äänesti tämän Kanadan lisäyksen puolesta, jossa Hamas olisi tuomittu, niin se ei saanut kahden kolmassa enemmistöä, kun pahanakseli Venäjä, Iran, tietysti Arabimaat, eivät tätä lisäystä Hamasin mainitsemista hyväksyneet. Ja sen jälkeen, kun tarkoituksella oli estetty Hamasin mainitseminen, sen jälkeen Suomi pidättäytyy. Niin kuitenkin tämmöinen Teija Laakso Vantaalta, joka on siis jonkun verkkolehden päätoimittaja, levittää tässä Hesarin kirjoituksessa väärää tietoa. Mitä tulee muuten, hän on verkkolehden päätoimittaja, mitä tulee muuten toimittajina? Muistatteko Ida Erämaan? Iltalehden toimittaja, joka joutui monenlaisen törkyn kohteeksi, kun hän oli kirjoittanut jonkun perussuomalaisia kriittisesti käsittelevän jutun Iltalehteen. Häntä häirittiin, häntä ahdisteltiin viestitse ja monella muulla tavalla. Ja journalistijärjestöt ja monet toimijat tuomitsivat tämän häneen kohdistuvan eräänlaisen mustamaalaamiskampanjan. Mutta Siinä samassa moitittiin myös niitä, jotka olivat nostaneet esiin ihan asiallisesti sen, että Ida Erämaja, samalla kun hän oli Iltalehden toimittaja, samalla hän oli kirjoittanut somessa, että Petteri Orpon hallituksessa useammalla ministerillä on natsitausta. Tämähän ei ole totta. Ja tämän hänen kirjoituksen nostaminen, tämä, että hänen kirjoituksensa nostettiin esiin sieltä, oliko nyt TikTokista, ja kerrottiin, että tämmöistä propagandaa hän siellä kirjoittaa, niin tämä ei kuulemalu ollut asiallista mediakritiikkiä, koska siinä ei puututtu tässä kritiikissä, jota itsekin esitin, ei puututtu hänen varsinaiseen iltalehden juttuunsa, vaan mentiin kertomaan lukijoille, että hän on sitä mieltä, että Orpon hallituksessa on ihmisiä, joilla on natsitausta, joka siis oli valhe. Tätä ei olisi saanut muka mediakritiikkinä esittää. No, nyt sitten Ida Erämaja on antanut haastattelu journalistilehdelle, ja tässä haastattelussa hän lausuu seuraavaa sitaatti. Se oli tyhmä moka, ja sellaista en aio toiste tehdä, Erämaa sanoo, sitaatti kiinni. Tästä että hän TikTokissa kirjoitti tällaista propagandaa. Edelleen hän jatkaa. Hän sanoo aikovansa olla tarkempi jatkossa siitä, mitä julkaisee henkilökohtaisilla tileillä. Sitaatti kiinni. Siis meitä moitittiin siitä, että Ida Erämajasta nostettiin esiin se, että hän on tämmöinen nettiaktivisti, joka haukkuu hallitusta natsitaustaseksi. Ja sitä ei olisi saanut tehdä. Ja nyt journalisti haastattelussa Ida Erämaja itse, Sanoi, että tämä oli moka, että hän tämmöistä siellä verkossa kirjoitteli, ja itse sanoo, että hän ei aio tällai enää jatkossa toimia. Mutta sitten hän myös sanoi, että tämä nyt on vielä oleellinen kysymys. Siis nyt tulee Ida Erämajaa, sitaatti. Toisaalta, eikö journalisti voi lainkaan puhua mielipiteistään omissa kanavissaan, ainakin jos sen tekee asiallisesti, sitaatti kiinni. Totta kai journalisti voi olla omissa kanavissaan, minkälainen aktivisti haluaa ja minkälaisen asian puolesta haluaa. Mutta ei kai se nyt ole mitään asiatonta mediakritiikkiä, jos sitten lukijat, katsojat, kuuntelijat kertovat, että tämä journalisti, joka tässä kirjoittaa näin, hän tuolla verkossa on sitten aktivisti näiden ja näiden asioiden puolesta tai näitä vastaan. Otetaan nyt ajankohtainen esimerkki. Joku toimittaja kirjoittaa Gaasan tilanteesta. Jos hän samanaikaisesti osoittaa tuolla kadulla mieltä Hamasin tai palestinlaisten puolesta, tai osoittaa samalla mieltä Israelin puolesta, niin eikö muka ole asiallista mediakritiikkiä mennä kertomaan hänen lukijoilleen tai kuuntelijoilleen, että tämän artikkelin on kirjoittanut toimittaja, joka tuolla kadulla marssii palestinlaisten puolesta tai kadulla osoittaa mieltä israelaisten puolesta. Totta kai se on täysin asiallista mediakritiikkiä. Ja tämä Johanna Vehko ja muut toimittaja opettajat siellä Tampereella, niin yrittäkää nyt ymmärtää, että tällainen mediakritiikki on täysin sallittua, eikä tarvitse vaan suurennuslaisilla katsoa sitä artikkelia, vaan voi myös kontekstoida, mikä on sen toimittajan tausta, joka tämmöisiä kirjoittelee. Siis asiallisesti kontekstoida. Totta kai kaikki henkilökohtainen solvaaminen on ihan eri asia. Tiistaina oli niin sanottu veropäivä, ja itse olen tosi tyytyväinen siitä, että verotulotilastojen kärjessä eivät enää ole pörssiyritysten johtajat, jotka antoivat toinen toisilleen näitä miljoona optioita. Nyt verotulotilastojen kärjessä ovat erilaiset yrittäjät, pääosin menestyneet startup-yrittäjät, jotka omalla luovuudellaan, yrittäjyydellään, työpaikkoja luomalla ovat hienosti pärjänneet. Näissä firmoissa muuten osakeoptiot ovat paikallaan, kun niitä annetaan uusille työntekijöille, joille ei voida vielä maksaa riittävää palkkaa, mutta annetaan sitten mahdollisuus osaan yrityksen menestyksestä, jos se menestyy. Ja näissä optioissahan ne perusteen osakkaat aidosti luopuu omasta omistuksestaan, laimentaa omaa omistustaan toisin kuin näissä pörssiyrityksissä johtajat, jotka eivät luopuneet mistään, kun antoivat toisilleen näitä osakeoptioita, jotka miljoona palkitsivat, niin kuin tiedämme esimerkiksi Fortumissa käyneen. Sixten Korkman kirjoitti veroista tiistaina, ja tässä kirjoituksessa on mun mielestä monia ihan hyviä pointteja, sillä minä en kuulu niihin kokoomuslaisiin, joita harvassa vielä löytyy, Köhö, anteeksi, jotka ovat sitä mieltä, että verotus on perkeleestä. Ei se ole. Veroja tarvitaan meidän tärkeiden palvelujen, kuten koulutuksen tai neuvoloiden tai sosiaali- ja terveyspalveluiden ylläpitämiseen, mutta totta kai veromakseilla on oikeus odottaa ja vaatia, että kun verorahoja käytetään esimerkiksi näiden tärkeiden palvelujen tuottamiseen, niitä käytetään tosi tehokkaasti. Korkmanin kirjoitusta on paljon lainattu ja mikä siinä, mutta itse otan täältä yhden virkkeen. Hän kirjoittaa näin, sitaatti. Korkeista ansiotuloveroista huolimatta itsensä kouluttaminen on Suomessa kannattavaa koulutuksen palkkapreemion eli tulevan paremman palkan sekä ilmaisen opetuksen ja opintotuen ansiosta. Piste sitaatti kiinni. Tätä on vähemmän lainattu ja tämähän todistaa, että tämä opiskelijoiden marmattaminen ja myös täällä olevan opposition marmattaminen siitä, että Suomessa vähän opintoetuja, siis opiskelijoiden taloudellisia etuja, säästetään, se marmatus on aivan tarpeetonta. Tämän jälkeenkin Suomessa on niin hyvät edut opiskelijoilla, ilmainen koulutus, mutta myös kaikki opiskelun tukemisen, asumisen tukeminen, ruokailun tukeminen, että kun tätä kertoo muualla maailmassa, niin siellä nousee tukka pystyyn ja melkein pyörtyvät kateudesta kateudesta suomalaisten opiskelijoiden olosuhteita kohtaan. Tämä tällä kertaa. Moikka!